ja keihäs lähtee lentoon ja salamavalot Välisen 92 tällä kaudella heittänyt venäläinen on vaarallinen kilpailusta arvomitali. Se sitten täällä Sydneyssä, se nähdään tässä näin. Hehtin ensimmäinen ja aina hän kuntoutuu arvokisoin. Nyt lähtee. Aki Parviainen aloittaa keihässä finaalin ja kansa kohisee, kun Parviainen lataa sieltä ensimmäisellään korkealla ja pitkällä ja menee sinne, menee pitkälle. Heti avaus on sellaista 8.62. Kilpailuun ja rituaali on tuttu. Hetken keskittyminen ja sitten nopea vauhti ja sitten se hirmu nopea käsi ja kiskaisu. Ja keihäs lähtee lentoon ja salamavalot välkkyvät. Matala vihainen kaari ja 89. Kyllä se paukkuu kummasti siihen 90 pintaan, vaikka se näyttää niin matalalta, mutta tekniikka on ja nyt 89-41 eli toistaa lähes sentilleen karsintakilo pitkälle. Sergei Makarov Venäjä 89-92 tällä kaudella heittänyt venäläinen on vaarallinen kilpailija ja hänen keppisä lentää myöskin ja lentää pitkälle. Siinä tulee kakkospaikka, kyllä tulee mahdoton keihäskilpailu. Sergei arvomitali pronssia ja tämä kausi on ollut loukkaantumisten sävyttämä. Todellista kuntohuippua ei ole vielä löytynyt, mutta löytyykö se sitten täällä Sydneyssä? Se nähdään tässä näin. Hehtin ensimmäinen heitto nousee korkealle ja menee hirmuisen pitkälle. Raimond Heht parantaa heittämällä 3 metriä vähintään kesän parastaan ja siinä menee mies todennäköisesti ja meneekin kolmospaikalle eli ohi Parviaisen ja kyllä tulee niin raivoisa keihäskilpailu kyllä, että ei ole tällaista kyllä käyty. Raimond Heht, Saksa ja hänen heittonsa 87-76. Keihäs kaartaa Sydneyn pimenevässä illassa tämän kauden parhaaseen tulokseen ja Heht kolmantena. Zelezny johtaa, Makarov kakkosena, Heht kolmantena, Aki neljäntenä 86-62 tuloksheitto. Siinä näkyy tämän hetken tilanne ensimmäisen kierroksen jälkeen. Eli 81 metrillä tässä vaiheessa pääsee vielä 3 viimeiselle heittokierrokselle mukaan. Steve Bagley, 31-vuotias britti, jolla on 7 arvokisamitalia uralta kerättynä kaiken kaikkiaan. Ja aina hän kuntoutuu arvokisoin. Nyt lähtee hyvän näköinen heitto jälleen. Ja menee yli 90. No ei mene ihan, mutta menee johtoon. Menee ennätyksen yli ja aivan 90 metrin viivalle. Hirmuinen mies on Steve Bagley. Hän nimittäin ottaa kärkipaikan kilpailussa. 86-70 on hänen tämän kauden parhaansa tähän mennessä. Ja nyt 89-85. Steve Bagley siirtyy keihäänheiton olympiafinaalin johtoon valtaisan upealla heitolla. Atlantan olympia 2, Barcelonan olympia 3, kaksinkertainen MM-kisojen hopeamitalimies. Ja nyt on sitten tarjolla jopa jättipotti ja hän on kilpailun kärjessä. Eli Zelezny pystyy kokoamaan itsensä ja nyt on taas Bagley ja muut haastajan asemassa. Kyllä Zeleznystä löytyy näitä paukkuja ja tiedot hurjasta kunnosta ilmeisesti pitävät paikkansa vaikka 62, Katsiudis 85-06. Nyt keittoa pitää hämmentää siihen malliin, että viimeisellä Aki uusii viimevuotisen temppunsa Sevillasta. Silloin MM-tasolla 5. voittoheitto. Nyt se kelpaa meille 6. kun ollaan olympiatasolla. Aki Parviainen Suomi tähän mennessä 86-62 ja nyt se lataus purkautuu. Korkea kaari vaan ei ole tarpeeksi pitkä, sen näkee heti, joten sijoitus jää pysyväksi. Ja Parviainen on kisassa 5. Se on varma juttu se. Ja varma on se, että tulokseksi jää 86-62. Tällä kertaa siis Katsiudisin voittaminen ei riitä 5. sijaa paremmalle paikalle olympiafinaalissa. Ja se on näitä ennakkokäsikirjoituksia luettaessa, ei olisi sitä kukaan kyllä uskonut. 78-42 viimeisellä heittokierroksella. Aki on siitä huolimatta tehnyt komean miehen työn, siitä ei pääse minnekään. Taisi paljon, ilme on hurja ja kokenut kilpailija lataa itseensä sellaista paatosta nyt, että joko tästä tulee hurja heitto tai sitten tulee epäonnistuminen. Korkealle lähtee hyvässä asennossa, mutta ei se riitä mihinkään. Zelezny on olympiavoittaja 3. kerran. Mahdoton mies voitettavaksi näköjään.
Selesny on kolmannen kerran olympiavoittaja, 92, 96 ja 2000 saavat jatkoa. Kyllä on hieno heittäjä. Kun siihen mukaan lasketaan vielä 2 maailmanmestaruutta, niin se kruunaa koko tämän homman. Ja sen verran kovasta miehestä on muuten vielä kysymys, että vaikka kilpailu on jo ratkennut, niin hän tulee sieltä kerran estradille ottamaan yleisönsä. Backlinin viimeinen heitto oli yliastuttu ja 34-vuotias tsekki viimeiseen heittoon. 3. peräkkäinen olympiakulta keihään heitossa. Vaikean loukkaantumisen jälkeen paluu uudelleen maailman huipulle. Ja mikä paluu? Ja sitä ennen olympiahopeaa, ennen näitä 3 olympiavoittoa. Ja kyllä koko keihäsporukka antaa upeat kannustukset, niin kuin tämä yleisökin Jan Selesnylle, ja miksipä ei antaisi. Kyllä Tsekille ilomielinen suo tällaisen huippumenestyksen, vaikka sitä huippumenestystä hän on paljon elämässään saanut paistaa urheilun puolella, ja niitä vaikeuksiakin välillään, ja niiden vaikeuksien kautta on syntynyt monia hienoja voittajia, ja Jan Selesnystä tulee kolminkertainen olympiavoittaja, kun hän viimeisellään vielä tinttaa keihään ja lähelle 90 metriä. Kyllä on kova kaveri, ja vielä siinä kerran näyttää, että olisi ollut kenties vielä 6. tarvittaessa jonkunnäköisiä paukkuja tallella, kun hän tämän viimeisen räväytyksen tempaisee Sydneyn Olympiastadionin nurmelle. Ja liput, tsekkiliput ja vähän monet muutkin liput siellä liehuvat. 88-97 on Selesnyn päätösheiton mitta, ja kova kilpakumppani Aki Parviainen käy paiskaamassa kättä niin kuin Steve Backlinkin. Ja Backlin nappaa 8. arvokisamitalin hänkin itselleen. Mutta ihan se herkku, se olympiavoitto ja maailmanmestaruus Backlilta kuitenkin puuttuu. 6.53. Tiia Hautala ja Susanna Rajamäki ovat